Pörhön Autoliike Oy on suomalainen, perheomisteinen autokonserni, joka on palvellut asiakkaita jo vuodesta 1956 lähtien. Tänä päivänä olemme täyden palvelun autoliike, jolla on toimintaa 9 paikkakunnalla Pohjois-Suomessa. Palvelemme yksityis- ja yritysasiakkaita monipuolisesti, uusien ja käytettyjen autojen myynnissä, huolto- ja varaosapalveluissa. Meillä vastuullisuus ja asiakaskeskeisyys ovat toimintamme kulmakiviä. Hei, minä olen Tuulia Elo ja minä olen Volkswagen automekaanikko. Minä tulin tänne harjoitteluun ja sen jälkeen pääsin vakituiseksi työntekijäksi. Minusta Pörhöllä parasta on työn monipuolisuus ja työkaverit ovat tosi mukavia. Olen Teemu Jussila, tulin Pörhölle vuonna 2003 automekaanikoksi ja vuodesta 2018 lähtien on toiminut Audi-huollon työjohtaja. Pörhö on pysynyt työpaikkana, koska täällä luotetaan osaajiin.